Joo, mä vaan katoin hopeeta, niin näyttää siltä, että siinä ei olisi mitään. No. Onko tää oikeesti? Ja semmonen kupariraha. Lohjannut joku hopearaha ehkä. What? Kuulostaa hyvältä. Klipsu, mutta tarkastetaan, että onko mä nyt päässyt sitten jo kiinni taidoistani. Nyt jo. Nyt jo olisinko? Tossa se on. Makkara. Onko suu? Mutru. No. Suu, mutru. Ei ollut klipsu sitten. Eikä puuhöylä. Kukupari. Kuparinen jutska. Kopeeri. Kopeekka vai? Kuka hän on? Minäkin oon. Solki. Solk. Niin perus solki kuin voi olla. Musta tuntuu, että identtisiä tommosia on löytynyt joku 100. Hepoinen on hänet menettänyt. Tää on aika pieni. Tai Ei ole niin paljon tätä syvällä. peltoa, että täällä pitäisi käydä useamman kerran. Juu, ei tää millään on niinku. Mutta kun nyt sain edes käsityksen, että onko tää niinku semmonen missä kannattaa käydä, mutta on varmaan. Tätä ei kannata käyttää tätä. Ei, kannattaa etsiä tollain tosi hitaasti ja manuaalisesti käsi. On se eri. Mä en ehkä päässyt sinne asti vielä. Mä katon tällä. Tai siis ehkä. Jaa, olisiko se kuitenkin sitten sama? Oli se sama. Nappi. Nappi. Aika vanha. Ehkä. Onks tää nappi? On kai. Hm? On kai. Niin. Tosta. Eipä ollut. On. Tossa. Ei voi olla. Tuolla on. Ei sielläkö se? Oho. Ups. Mitä? Pieni on. Oikein tuolla lootbox-avaustyylillä, että siitä lohkee se kolikko esiin. Ei oo kolikko kyllä tämä. Onko se joku hauli taikka joku? Kato. No. Kunniamerkki. Vetoketjun vetäjä.
Siis onks siinä jotain? Tää lohjennut jostain. Vähän niinku... Näyttää siltä, että siinä ei olisi mitään. No. Siis onks tää oikeesti? Ja semmonen kupariraha. Lohjennut joku hopearaha ehkä. What? Klippinki. Tuossa on ihan selkeästi jotain semmoista niinku kolikossa. Ja tää on pyöreä tää reuna. Katos vaan muuten. Tästä nyt täytyy katsoa vähän lisää ympäriltä. Niin muuten onkin. On niin pieni, ja ei nyt pysty kyllä tunnistamaan kauhean helposti. Tossa näkyy tunnistettava kuvio. Mutta Mun täytyy katsoa sitä joo. kirjasta, kun siinä ne on saman Oi, kokoisia. oi, oi. Mä otan ihan vaan tällä näin. Niin sillä, että siitä lähtee. Joo. Mutta onks tää hopea? On se kyllä hopeeta. Se on hopeeta. Hopeekka. Niin ja sit siinä on tollaista kuvioa. Otakko sijainnin talteen? Onneksi tässä on tätä kuvioa, niin voi ehkä jotenkin tunnistaa vähän. No, tarkistettu tuo lapio on metallia. Joo, ei millään muovilapioilla täällä kyllä. Sitäkin on kokeiltu. Kato. Mitä että? No kato sitä. Mikä se on? Kato. Ei näy. Ei näy kyllä. Tuossa se on nappi. Siinä on. Onko kotka kaksipäinen? Katohan. Onko dirhemikotka? Onko oodinikotka? Ei kun mikä oodininappi. Katoha. Tässä on kotka vissiin. Aina ne on. Toi on sen näköinen ja kokoinen ja pyöreys. Tai siis tommonen kuperuus, että se on kotka. Kyllä varmaan. Kato ne. Mitä sieltä paljastuu. On se varmastikin se. On se. On se kokkat. Täällä päässä on päät. Tää on hyvä paikka. Niin on. Tää onkin hyvässä kunnossa oleva kotka. Tää on tää uudempi kotka. Tänne täytyy valitettavasti tulla uudestaan. Valitettavasti. Täytyy hakea sit kebabrullia. Valitettavasti. Ja viikonloppureissu. Niin. Koko päivän Oi, että kun on hienot koskat tossa. Oikein semmonen patina tossa. Se on hieno nappi nyt. Siinä ei vaan oo ikävä kyllä toi tallella enää toi. Onko mä painan tästä? Juu, paina menemään. Kyllä se siitä. On. On komeetta. Se on komeetta. Niin oli. Onko murtusuu? On varmaan. Suu murtuu kun sen näkee. Ei kun tämmönen. Asta. Ei kun mikä? Piekkarihylsy vai? Niin. Joo. Toi onkin ruma. Toi on niinku uusin näistä mitä me on löydetty. Ei se haittaa. Ei se juu haittaa periaatteessa oikein mitään. Kuinkahan vanha tämmönen kuusi on? 41 vuotta. No ei kovin vanha sitten. Eläkkeelläkään vielä. Täällä on muuten jonkun mäyrän koti. Ei mitään, me käydään vaan tässä pihalla katsomassa. Puhuin mäyrälle. Vai? Että se voi olla. No ehkä sillä voi olla. Kaivetaan taas olkapäitä myöten. Joku. Oho! Noniin. Otetaan se noin. Siinä se meni sitten. Ei oo paljon jälkipolville siitä kerrottavaa. Kärki. Onko suksen? Suksee? Onko suksi? Kenellä vitulla on metallisukset? Reellä. Eikö niin juu? Kenellä vitulla on metalli? On kyllä melkoinen viikinki tulee metallisuksilla tänne ryövään. Siis toi oli jotenkin
hienompi löytää kuin hopearaha, koska noita ei ole vielä löydettykään.